Morjesta moi, se on Xä tässä todella pitkästä aikaa. Terve! Taas on hieman erilainen video. Pahoitteluni siitä, ettei mikään vanha Let's Play tällä kertaa jatku, vaan mä halusin tehdä videon tällaista pelistä kuin Sniper Elite V2, joka on tulossa tossa itse asiassa vissiin viikon päästä on julkaisu tälle näin. Tämmönen mielenkiintoinen peli. Steamista saa ladattua tämän demon, jota minä pelaan tällä kertaa, ja tää on ihan ensimmäinen kerta, kun mä pelaan tätä. Mä katsoin tästä jotain traileria, vaikutti sen verran siistiltä, että oli pakko päästä kokeilemaan, ja nyt oli demo julkaistu vissiin tänään tai ihan tässä äskettäin. Ja tosiaan, oli se 4. toukokuuta taisi olla pelin julkaisu, että Joo. Otetaan vaikka Marksman tosta noin. Joo. Intel told me my next target was Dr. Günther Kreidel. Günther Kreidel. Okei. He was traveling across town. Matala ääninen päähenkilömme. He believed he was carrying documents that would lead me to the V2 production facility, where the other three scientists were waiting. Joo, okei, eli mä nyt tässä samalla höpöttelen, kun toi yksi yrittää päteä tuossa taustalla. Että okei, tää on siis toiseen maailmansotaan sijoittuva tämmönen tarkkaampuja-peli. Tai oikeastaan jossain määrin jopa simulaattori, jos pelaa tuolla kaikesta vaikeimmalla. Tää aiempi osa, mä oon sitä päässyt joskus kokeilemaan, niin se oli aika armoton, mutta en tiedä tästä näin. Toivotan, että tää nyt tuntuu hyvältä. Okei. Okay. Pay attention to your heart rate. A low heart rate will reduce scope sway. Okei. Okay. Täytyy vältellä sydämen tykytyksiä. Press E to steady your aim or wait till your heart rate is sufficiently low to focus. Okei, okay. Tässä on tämmönen sydänmittari, mistä näkyy sitten meidän sydänkäyrämme. Use the mill dots on the reticle to compensate for bullet drop over distance, except in cadet difficulty. Okei, okay, meillä on marksman difficulty, meidän täytyy vähän sitä panoksen pudotusta pitkällä matkalla miettiä, koska me ei pelata helpoimmalla, eli kadetilla. Mutta me ei myöskään pelata sniper elitellä, eli vaikeimmalla, eli meidän ei tarvitse kumminkaan ilmeisesti ottaa tuulta huomioon. Tätä mä tarkoitin tällä, että on aika lailla simulaattorinomainen. Niin, Sniper Elite, joo. Selvä juttu. Okei, no niin. Joo. Tää on tosiaan tämmönen kolmannesta persoonasta kuvattu peli. Joo. Use cover. Tämän. Hei, tuolla on vihollinen. Okei, B-stä tää nappaa kiikarit. Okei, voiko mä merkata toi jotenkin? Tästä nää aika hyvät kiikarit. Mouse one, tag enemy. German MP4 Lieutenant passive distance 79 meters. Näkyykö tuolla pidemmällä mitään? Ei näy. Okei. Meillä on erilaisia aseita. Meillä on tämmönen äänenvaimennetun pistoolin oloinen toisen maailmansodan aikainen ase. Thompson ja Springfield M1903. Okei. Pystytään nyt zoomaan jonkun verran. Joo. Jos me ammuttais käytetään focus timea. Noni. Headshot! Yes, hienosti. Onkohan täällä jotain? Ei näy. Okei. Okay. Hetkinen. Siinä on vihulaisia. Useampikin kappale. Hei, mitä? Mitä? Joku huomasko ne? Mitä helvettiä? No. Nyt
Noni. No niin, ja tää on se, minkä takia mä halusin tän pelin. Tää on niin brutaali. Ai ai ai. Kling. Ai ai ai, nyt täytyy vähän meidän sydämen rauhoittua. Jos me mentäis vaikka tälle puolelle. Toivottavasti mun ääni kuuluu täältä näin, koska tää on aika... Ai saatana. Onks tuollakin joku? Tuolla on vissiin joku sniperi tuo. Jossain. Tuolla. Hop. Noni, yes. Loistavaa. Noni, hop. Incapacitation. Noni. Yes. Tää on niin brutaali. Ai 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 ai. Oho. No niin. Yes. Ja. Saamari. Merkataan noi tosta. Sit mä voisin ehkä koittaa tähtäillä ton sniperin tuolta pidemmältä pois. Saamari. Niin joo, täytyy muistaa toi panos, että se putoaa pidemmällä matkalla. Eli kokeillaan. Noni, mitäs se nyt? Noni. Ai ai ai. Tää on kuin Mortal Kombatista. Ai ai ai. Joo. Tän takia mä halusin tän pelin tosiaan. Tai halusin kokeilla tätä. Noni. Perkele. Joo. Tää ei mennyt ihan putkeen tää mun... sniikkailuni, mutta... Kyllä. Noni. Okei, se ei oo kuollu, mutta se on... Yes, ja... Kling, suora... Huulesta sisään meni. Hilfe vaan sullekin. Okei. Joo, tosiaan... Sniikkailu ei menny ihan putkeen. Joo, tähän jää tommonen vähän niinkun... Tossa Splinter Cell Convictionissa. Tollanen viimeisin paikka. Tutki taas. Oisko mä voinut kiertää noin jotenkin täältä? En mä varmaan. Mä oisin voinut vaan vaihtaa paikkaa johonkin tänne näin. Joo joo, tänne olisi päässyt muuannekin. Search corpse. Okei, ammo full. Onkohan nää äänet vieläkin vähän kovalla? Mä voisin niitä säätää ihan pieni hetki. Ja nyt niiden pitäisi olla ihan pikkusen pienemmällä. Search corpse. Joo, ja itse asiassa tässä on tämä, mitä mä kaipasin tosi paljon Splinter Cell Convictionissa, että pystyi näitä ruumiita tosiaan keräilemään ja kasailemaan ja siirtelemään. Tosiaan, kun tää on tämmönen joku vähän sniikkailupelin kaltainen. Tutkitaan toikin ruumis. Okei, siellä granaatti saatiin. Loistavaa. Trip mine. Hetkinen. Okei, land mine. Trip mine. Oho. Tässä on kaikenlaista tämmöstä. Erilaisia tommosia miinoja ja kaikkea. Joo. Oho. Oho. Täytyyköhän mun varoa noita.
Jes, tuolla on tommonen paikka, minne meidän ilmeisesti kuuluu suunnata. Okei. Okay. No, tosta saa. Hei, tuo on joku äijä. Saankohan, onkohan tässä jotain quick killia? On. Loistavaa. Loistavaa, loistavaa. Tutkitaan se. Ruho! Merkataan toi. Onkohan siellä lisää jengiä? Melkein voisin ton pudottaa pois pelistä. Ammutaan sydämme. No, ei sitten. Okei. Okay. Itse asiassa tässä tuntuu vieläkin nää granaatit. Musiikit olevan vähän turhan kovalla. Pieni hetki. Ja nyt jatkuu. Okei. Okay. Eli tota... Ajaa, tosta saa tommosen kontrollilla. Okei. Okay. Sucht weiter. Du bist hier. Kyllä mä olen täällä jossain. Ah, fuck. Tota, nyt mä oon kusessa. Aha. Lähinnä mä johonkin... Tuolla on. Onkohan täällä... Jossain muualla vielä jengiä. Noni. Mä jotenkin nyt en... osu kunnolla. Mä en jotenkin osaa ottaa huomioon nyt noita... etäisyyksiä. Ah, mä en pääse tonne. Ui, saatana! Ai, saatana! Mistä helvetistä mä heitin ton... Ai vittu, ton granaatin! Tosta. Noni. Noni, nyt tota... Heittää vielä... Yes. Ai, kun oli nätti. Oh, uhu. Joo. Meinas käydä vähän köpelösti. Onkohan täällä vielä jossain? Oliks tuolla joku? Onkohan täällä vielä enääkin? Vielä enää. Hei, tuolla! Siinä on sniperi oikein. Katsotaas vähän. Gewehr 43. Joku kersantti siellä. Ah, saatana. Noni, nyt silmien väli. Osuuko? Oi! Ah, that's so brutal. Oh,
awesome! Okei, okay, jes, siitä sai vähän panoksia. Okei, okay, tossa... Tohon voi laittaa explosives. Okei. Okay. Okei. Okay. Sitten tota, mennään... Mennään eteenpäin. Siinä on ainakin kaksi äijää. Pystykään mä sneakkaan niiden takaa. Takaa jostain. Ei mitään plänttää joku pommi tohon noin. Hyi! Tuollakin on joku äijä. Sekin täytyy merkata. Tota... Senkaan mä pudotettua... Mä menen vähän kauemmas. Use cover, mennään tähän näin. Ja. No. Ei vittu, se on just tolleen piilossa. Tuolla noin. Täytyy vähän toi meidän sydän hakkaa ihan hullun lailla. Huhhuh, noni. Joo. Tuolla on joku tommonen ovi, mihin... Mut meidän täytyy käydä ilmeisesti plänttää jotain... Jotain tota... Pommeja tohon autoon. Noni. Noni, nyt. Nyt tää on se. Ja. Kling. Saata. Vittu. Vittu. Mokasin ton mun ammuskelun ihan täysi. Hetkinen, mä saan heitettyä vaikka... Achtung, granate! Ui, saatana! Hetkinen, mulla on tää. Ai ai ai. Ei menny ihan putkeen. Joo, tutkitaan toi ruumis. Ja tutkitaan toi ruumis kanssa. No, nyt ainakin mä voin ihan rauhassa käydä laittamassa tohon noin ton pommi. Ilman huolta huomisesta. Plant explosives. Olikohan täällä jotain? Vantage point. Okei, okay, sinne täytyy ilmeisesti mennä. Oliko mä päässyt kiertään tänne jostain? Oho. Ai saatana. Oisin mä tietenkin päässyt. Mä olisin päässyt hyvinkin sniikkailemaan. No. Tää vaan on osoitus siitä, että tätä peliä voi pelata monella eri tavalla. Oikein tai minun tapaani. Joo, tota... Nyt käydään sitten vielä eteenpäin mänemässä ja... Joo, oh! Täältä näin. Okei, varmaan tosta päästään liikkumaan eteenpäin. Jätään tää
Täällä voitais ottaa tää pistooli. Jaha. Nukkuuko se ihan sikeesti siinä? Kyllä. Itse asiassa, pitäisiköhän meidän kokeilla nyt, miten nää nää toimii. Okei. Tälleen. Sitten jos tuolla on joku, mä en todellakaan tiedä, että onks siellä. Was war das? Joo. Mä etin kiven sinne. Wer ist da? Noni. Ich weiß, dass du da bist. Mann gefallen! Yes. Toi oli tosi tyydyttävä. Ihan mahtavaa. Yes. Mä oon jo ihan rakastunut tähän peliin. Loistavaa. Pitkään aikaan ei oi, hetkinen. Oi, tuolla. Tarkkampuja. Oi, saatana, muunkin osu. Ai, kyllä. Muakin osu päähän toi just sopivasti. Onkohan täällä vielä jotain? Tuossa on radio. Missä se on tuo ylempänä vielä se, minne meidän pitää mennä. Tuossa. Ahaha, panoksia. Okei. Okay. Sitten mennään tänne. Space. Climb. Yes. Oh shit, mulle tulee puhelu. Heti pois äkkiä. Pitää kattoo noin puhelujutut tän jälkeen, kun tää nauhoitus on ohi. Tähän tuli välivideokin. Okei. Okay. Toi kaljuäijä on varmaan se, joka meidän pitää tappaa. Objective completed. Shoot charges. Okei. Okay. Noin! Pum! Yes. Pam! Hyvin meni! Loistavaa! Okei. Okay. Oh shit! Tonko takia me laitettiin se toinen explosive sinne. Oh shit. Okei, okay, se oli Sniper Elite V2 demo minun pelaamanani. Yes. Tää oli tämmönen online co-op. Okei, okay, sehän kuulostaa hyvältä. Jebulis jee. Yeah. Mä olin Xa ja tää oli Sniper Elite V2, julkaisu on 4.5. ja noin poispäin. Tää oli kiva demo, pitää katsoa, jos joskus tulee lisää videoita tästä. Se on morjesta, moi!